Moi. Mä oon Mervi, Scandic Rosendalin ravintolan vuoropäällikkö. Mä en oikeesti edes tiedä, mikä on normaali työpäivä, koska tähän työpäivään saattaa sisältyä ihan mitä vaan. Se voi olla huonetalojen roudaamista ja tilojen rakentamista, hienojen juhlaillallisten, gaalaillallisten rakentamista, tai se voi olla isoja kokouslounaita tai pieniä kokouslounaita, tai kahvituksia joka suuntaan, ja yökerhoa ja ihan kaikkea mahdollista. Että normaali työpäivä. Minut saa hymyilemään töissä päivittäin ihmiset. Niin työkaverit kuin asiakkaat. Bakkariasiakkaitakin on jo niin paljon, että niiden kanssa on oikeasti tosi hauska heittää läppää. Ja kyllä me työkavereiden kollegoiden kanssa pistetään täällä välillä ihan ränttäkään. Jaksaa paljon paremmin. Kyllä tää on hauskaa. Ihan parasta Scandicilla. Tosta on hirveän vaikea lähteä yhtä valkkaamaan. Scandic on vahva, luotettava ja hyvin ihmisläheinen työ. Kyllä mä tässä vähän tähtäisin siihen, että jospa vaikka ravintolapäälliköksi. Se voisi olla luonnollinen seuraava askel. Toisaalta joku kouluttajan hommakin voisi olla ihan kiva. No, voisiko niitä ehkä yhdistääkin? Scandicilla mä tahdon pysyä. Ja sit taas tää on niin iso yhtiö, että eiköhän noita kouluttajia joskus avaa.